Huomenta kaikille, me ollaan Unohdu, minun nimi on Joonas. Jusa. Ja tervetuloa Passepartout at the Starving Artistin paliin. Jusa pääsee pelaamaan. Se kyllä aika monesti, että sanot näissä aina tämän paliin. Et ole ehkä aina huomannut sitä, mutta me on jotenkin. Kyllä mä sanon pariin. Niin, mutta se aina kuulostaa, että paliin. No, minä olen niin vähän tämmönen. Niin. Orraat, eli seuraavasti. No, mutta tervetuloa pariin. Niinku pariin. Pariis! Niin. Passepartout Starving Artist, eli olemme yksinkertaisesti Pariisissa ilmeisesti elävä taiteilija, joka on nälkää näkemässä. Juuso pääsee pelaamaan nyt nälkää näkevänä artistina. Joo! Onko nälkää näkevän artistin elämä tuttua? Musiikkihan sitä, kun tulee tehty aika paljon. Tällä kertaa on kuitenkin kyseessä. Ei vastaa. Kaatuko mä ajan peli? Ei. Ei kaatunut, hieno. Sieltä. Autotallista. Lataus vaan. Niin, tällähän se alkaa kuulla samalla tavalla musiikkibänditreeni. Kyllä. Click the easel to start painting. Nonni, ei kun vaan. Voitte maalata ihan mitä huvittaa. Vähän tuli jälkijunassa. Joo, näköjään. Onks tää tuosta kun... Ei. Minkälaista taidetta aikoo Juuso tehdä? Tää. Tuo oli musta. Niin joo, kun se on tuo keltainen. Joo, no niin, nyt mä tiiin. Mennään tällä. Mitä tässä on tulossa? Mitä ihmettä? Ei tää nyt enää pitää mennä. Ai. Mitä se aikoo tehdä? Mä tiiin. Sä luot minua piirtävä siihen. Tuo hymy on jo kyllä semmonen. Ei Juuso, ei! No. Voi jumala kekka! Kiitti! No pitää se nyt uuden duo. No mä en nyt se itteskin maalata. Ehkä toisen tolle. Tossa on sitten turmikotilat. Loko. Ani jalat puuttu. Mustasin. Kädet! Hän on tätä öyttä minulta! No ei se vielä, kun sillä puuttuu lasit. No sekin vielä. Jos mä käsit silmät sulle, niin saa selvä. Vihertävät. Just semmoista. Ihan pieni tuonne. Parantyng. Enempä se ei kasvakaan. Kiitti. Joo. No niin, aika vaan. Taulua myyntiin ja... nimeämään. Mikä on tämä kaunis taide? Jonasa. Jaha! Tää tulee ensimmäinen asiakas. Ei pelottava Pierre osta se. Mitä sanoo Pierre? Oi oi oi, tarjo jo sitä 35! Ei, myytkö niin vähällä? Ei kun vähemmän. Me haluu myös sen vähemmän. Mitä varmaan vaakaa painaa se. Nah. No, hyvä se tonne. Saattiin vahingossa 3 euroa. Ei, ois pitänyt myös siellä 30. Jei, minut on myyty! Ääni mitä just uutta lisää? No joo, taulua vaan tuli. No vedetään sen Juusukin sitten tänne. No niin. Kautta tuleeko enemmän rahaa. Väärä. Ja niin. Aika tossa on joku punkkari. Mitä käviks se pölli vaan meikä oma alas ehkä. Tuo sinu on niin. Jämäst maalla. Sinu on niin. Eikö niitä on sinun huppu. Ei kun me vaan nyt vedin pitkiä hiuksia. Ne on mustat. Ei ne ehkä olekaan, mutta... Mulla on pinkkiä siellä päässä nykyisin ja vihreä. No niin, sulla tulee vähän enemmän väriä, niin voi olla, että tästä haluutta maksakin enemmän. No. Mitäs mä... Orka. Niinku... Filiima. No. Sinulla on mustat silmät. No. Taiteilijan oma näkemys.
että minulle pistetään ihan oikein näköisesti, mutta itelles pistät. No, ajattelin vaan, että käytetään väriä, että saadaan nyt edes se 30 siitä hommasta. Mutta koska muuten ei ole saatu sitäkään. Nää olet jo enemmän käyttänyt väriä kuin minun maahalla. Mä en maha mitään, että minussa on enemmän väriä. No leee! Vähän enemmän leukka. Se meni. No, aina siis, no, vedetään. Noin! Näin ikkästi. No joo, varmaan joku punkkari on ostamassa tuon sinun mallaksi. Kaula. Kaula. Mulla on yleensä huppareita päällä, niin miten tämmösen vedon. Näin. Näin. Oletko ikinä maalannut taulua? Olen. Oletko? Olen. Ja olen myynytkin sen pois aika. Kaksi taulua joskus maalasin, niin semmoista aika suukot pientä. Breaking news, giraffe will revealed to be vicious carnivores. Niin 150 se on siitä yhtäs. No, nää on aika monen taiteilija. Ei tää on liian. Kiraavit on kuulemma lihansyöjiä. Siistii. Ja sanotaan, mitä me on pelannut, niin ilmeisesti noita uutisia kannattaa lukea ja niiden perusteella tehdä. Kiinnosta! No siis, tämä oli vinkki niille ihmisille, jotka oikeasti haluaa pelata tätä järkevästi. Joo, niin uutisia lukemalla tekee sitten niiden uutisten perusteella niitä tauluja. Eli tällä hetkellä myyvä aihe olisi lihansyöjä kiraavit. Pitää semmonen tehdä sitten. Jos vielä siinä vaiheessa on uutiskynnyksen ylittävä aihe. No niin, aika monen väripaljetti. Juu zolla. Juu zolla. Master of Duo. Minä olin vain Joonas ja sinä olet joku master. Joo, vähän saa. Ei jes, tommonen vanha papparainen. Ja vielä kalja kädessä. Niinpä. En kahvi taitaa olla, mutta... No niin! 7, 6, 5. 53. En mä myy sitä. Sinne. Mä tein sen kiraafin nopeasti. Edi. Ihan söjä kiraafi. Ai isommaksi. Nyt kun se tulee taas sitä tarjoa. Eikö nyt tulee se punkkari Joonas tuolta? Vai mikä Petteri? Where's the energy, man? It's so bland! Mä kottis sit. Synti etykään. Taulussa ei oo energiaa. Tajuutta, sulla ei oo energy. Miks tää meni muuttu mustis? Mitenkäs sä saat sitä lihaa syöjen näköä? Tätä näkyy kyllä koiralta, jolla on älyttömän pitkä kaula. Vähän se nyt ruppee. Noo. Pucci. 53. Se on se sama. Josh haluu se. 61. 54. Alle 70 elää. No niin. Nyt on kyllä aikamoiset vaatimukset. This fella has no energy. Boring. Jäkää. Rystävä sille, että heti tulevat arvostelle toisten niinku työntekoa. Hän on taidekriitikko. Noin kukkakeppi. Mennkö kottis? Mä tiedän, että se on lihaa syöjä, niin mä laitan tänne tota... Voisin kiraavin pään. Kannibaali kiraavi. Mm. Sitten koska se on kuollut se kiraavi, niin... Näin. Vähän verta tonne. Old man yells at cloud on nyt. No just kun se on valmis. Ai vittu, vanha ukko pistää huutamaan pilvellä. Noni. Tiivi tulee taas. Oi! 82! No nyt lähti Juuso. No. Verenhimoinen kiraavi. No niin, niinpä tietenkin. Eikö mahu enää? Näin. Jos ei halua kirjoittaa tää sen elämäntarina. Verenhimoinen kiraavi Petteri. Onko se seuraavaksi sitten pilvelle huutava vanha mies? Joo, tehän sanoo. Pilvelle huutava? Nein. Vai huutiko se pilvessä? Old man yells at cloud.
time. I lift mon something something. Niin koska se oli vanha, niin sille pitää tehdä kävelykeppi. No ne, no ne. Mikähän tulee tämän punaa? Vanha ukkeli. Viinapäissä. Mitä ihmettä, Juuso? Osta pukkari. Osta. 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 Sitten voin katsoa niitä. Jotte nyt mä kaas. Ai, tää on joku nainen vielä. Onks sitä lyötty? No ei! Mitä sinä ajattelet? Puukotahan se kuohtunut kavereita. No siis puukotaan. No niin, sillä maalla se olis kyllä mennä sitä. Juuso, mitä ihmettä? Ei, oota, mehän haluun kokkella. Saisikohan me niinku ultimaattisen rahat, kun tekee tämmöstä ihan tosi abstraktia. Ja hyvin heilutu ukkutuva. Mä en sitä tiiä. Se tähän näkyy. Joo. Oh. Tuppista. Leikku koko ro... Hörskä. Ai muuten. Onks meikin kokkella yhden abstraktin taiteen? Lääks energy, I don't like it. No se ei oo minun ongelma. Turha! Ole enää mäkä. Mäkäkin kokeilee. Ja pistää oikein kunnon. Vähän suu on viivat mulla. Noniin! 15! Ei. Ei. Ei 70. Ei alle 70. Ei. Värien loistoa. Ei oo 70. This artist understands me. Ja silti tarjot on huonot. Miten me ymmärrettiin tuota? En tiedä. No sehän siinä onkin siinä hienoa abstraktissa, että... Kympi. Noilla tiedota mun. Tai sitten yhdellä. Jos joku olisi vaan niin järkevä, että tiedä. Ai nyt olikin tuo ukkomaan. Noniin! Pallo. Pallomasi! Nonni. Oi oi, 26 on pallomasi. Ai ei ole se tehnyt. No ei se olisi tarjonnut sitä, kun se on niin huono. Oh. Entäs me... Tehdään kato vielä sitten ihan tämmönen. No ei oo anything without passion. No mitä? Itse vielä lulivat tota. Synti on kyllä aika monen. Aika monen. No jos ei kiinnosta, niin me kotiin. Se ei tarvitse tulla tänne. No jos siitä. Joo, viimeisessä pistä valkoinen keskellä. Mä haluun vielä yhden taulun tehdä sitten. Ei ole toista riittävät tuota. Riittävä. Koko 50. Ehehe. Jeesus, sysin pääsi. Huono. Ei. Tää tarjotko vaan dollari, niin sitten on silleen, että no niin, mä oon ihan epäonnistunut, mä lopetan tän homman. Mut huomaa, et kun kiireellä just tekee... No, niin minä kanssa. Tiedän, minkä minä teen. Meillä ei kota tilaa enää, mutta tää on... Breath bien. Se on siinä. Japani. Ei, 47 saa tuli tosta. Only in Japan! Oho, oho, oho. Sana yks. 47. 56 otettaanko? Ei. 65. Ei. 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 Ei ole 70. Nyt jo, mutta vaan oottelemme. Joko yhdellä dollarilla tai jolle. Originilate Silvous Blight. Sivu Blood. Sivu Blood. Mitä? Kokoilet sä mun Japanille? Mokka. Skill and effort makes good art. I doubt this. Ja eikä pitäis myyvä tuo yks talo. Ei sitä saakin mitään. Oi oi. 23. 16. 18. 20. Enää niinku nää kyllä vaihtelee niin paljon. Mä en ymmärrä taiteen perään. Ehkä, ehkä. Se ei tosin ole maalaus. 16. Mä laskuja pitäis maksaa.
Okei, 20 on lähtenyt. Yli 40, no niin, 40. Joo. Aika laskutkin maksettu. No vähän loputtaa, mutta mikä ottaa miten käy. Vanha ukkeli viinapäissä. Salford 42. Ja ostiko se? Kato, vanha ukkeli viinapäissä osti sen kuitenkin. Ostakaa joku japanin lippu! Bad girl, sinä et ymmärrä mistä, ukko mitä. Tule tänne nyt tapella, maalla on sinut. Entele. No, sen tämmönen oli Passepartout to Starving Artist. Oh. Mitä olit mieltä taiteellisesta kuulosta? Kiva, että nehän sullekin antaa tommosen. Ei, tää oli ihan kiva. Jotkut oikeesti osaa tässä pelissä, että me on nähnyt video, jossa joku tekee oikeesti Mona Lisan tässä. Herra jestas. No kyllä. Pelissä edetään aina vähän pitemmälle ja pitemmälle. No niin! Alle 30, ei me. No okei. Okay. 20. Ei minun taulupa meni. No hei! Minun taulusta ei oo mennyt ees yksikään. Oi! Oi! No niin! Ei kun mahdollisimman halvalla viukkitaulupa meni ja möi vaan. Minä yritin 30 saa, mutta... Kukka ei kyllä japani mene. No jää, japani on semmonen, että... Hyvä taulu. Niin, pelissä pystyy edetä uralla ja uusia maalaustekniikoita, vaan välineitä voi saada. Joo, sitä me vähän mietin, että varmaan just mukaan pistää, että... Ole sinä, synti hiljaa, sinä et ymmärrä taitteesta mitään. Anyway, tämä oli Passepartout Starving Artist. Ehkä teemme lisää, ehkä emme, sen näkee tulevaisuudessa. Me ollaan Uunedua, Jonas kiittää. Juusi kuittaa. Ja me näemme seuraavalla videolla. Sakre pleu ja hyvää yötä! Moro.